Good music for our listeners. And also we will have from last week. Siinä Levi Anton Liivings kertoi koskettavan tarinan Teuvosta maantieiden kuninkaasta, jolla oli pieniä ongelmia. Tuommoista se maantieliikenne on, mutta täällä avaruudessa Space Shuttlella rälläillessä ei noita ongelmia ole toistaiseksi esiintynyt. Törmäyksiä ei ole tapahtunut ja voimme vetää tätä hommaa ihan niin lujaa ja hyvin kuin haluamme. Tällä kertaa tällä taajuudella 13,6 MHz. Todellakin raportit ovat tervetulleita ja suomalaisen radiotoiminnan tukemiseksi käyttäkää raporttinne tuonne Hertenin osoitteeseen. Näin toivoo teille Dick Spacewalker täältä Radio Space Shuttlein studiosta. Hän soittaa teille seuraavaksi kappaleen Science Fiction, because tällä tavalla olemme hiukan menneet tänne tieteen puolelle, vai miten se nyt ottaa? Radio Space Shuttle International.